Koissa laatokamaatti, kahvia kenkään ei voi. Veljet sen rantoja vaahti, konsaan koittava koi. Ylväällä Karjalan heimo, tuskansa kantanut on. Maaäiti suojansa sulkee, vartija poissa jo on. Voivatkaa, kohta poissa pöljet. Muistakaa, heille kallis on maa. Kertokaa lasten lapsille lauluin, himmetä ei muista koskaan saa. Ei tule himmenemään. Laulun johtajana Armas Ilvo, Simon sotaveteraanien kunniapuheenjohtaja, ja hänen bravuurinsa monissa tilaisuuksissa ja tapahtumissa on ollut veteraanin iltahuuto. Tätä ei presidenttikään kuivin silmin kuunnellut.